siellä juoksua. Mä en ainakaan jaksaisi. En mäkään. Musta tuntuu niin lihavalta. Hei, sä et ole todellakaan mikään lihava. Niinpä. Ajaa, musta tuntuu. Sä oot meistä yli laihin. Joo joo. Niinpä. Sä et todellakaan mikään lihava. Niin. Tytöt, tunti alkaa. Miksi mä oon niin lihava? Miksi mä en voi näyttää samalta kuin Kaisa? Onkohan musta jotain vikaa, kun on niin iso? Taas tuot syö. Sä et tarvitse. Moi! Moi! Mitä meni koulus? Ihan hyvin. Onko sulla nälkä? Ei. Tuu tänne, mä oon tehnyt leipää. Mitä sä haluat leivän päälle? En mä tarvi mitään, mulla ei ole nälkä. No mut tässä on kans mandariini. Otat sä yhden? En mä tarvi. Ja banaani vaikka? En mä tarvi. Jot sä mehu? Äiti, rauhoituu. No. Tässä on nyt kuitenkin mehu. Meidän pitää jutella. Minä ja sun isä, niin me ollaan päätetty erota. Se, isä muuttaa täältä pois. Se ei ole todellakaan teidän lasten vika mitenkään. Haluan, että sä tiedät sen, että se ei mitenkään johdu teistä. Joo, eipä tietenkään johdu meistä. Ei tätä olisi tapahtunut, jos olisin täydellinen. Miksi juuri minä masennuin? Oliko minussa jotain vikaa? Koulu ei onnistu, ei ole ketään kenelle jutella. Tuntuu, että ainoa kuka minulle enää puhuu on Piru. Hän saa minut tuntemaan itseni entistä huonommaksi, mitä olen. Jos olisin ollut täydellinen, näin ei olisi tapahtunut. Onnellisuus. Mitä se oli? En edes muistanut, miltä se tuntui. Pohjimmiltaan näin aina saman, mustan maailman. Se maailma oli Pirun valtakunta. Sinne enkelillä ei ollut asiaa ja siellä kuolema oli koko ajan läsnä. Se maailma, se oli masentuneen ihmisen paratiisi. Vain enkelit satuttavat itseään, koska eivät pidä elämästään maan päällä. Tämä maailma tuhoaa heidät, joten he yrittävät palata kotiin. Hei äiti, kun luet tätä kirjettä, en ole enää täällä. Minusta on tullut enkeli. Olin liian hauras tähän maailmaan. Lupaathan minulle, että jatkat elämääsi, etkä syytä itseäsi. Rakastan sinua aina ja tulen aina suojelemaan sinua. Emma! Sä epäonnistuit. Sä et ole ikinä pärjää missään, jos et ole luovuttaa. Yrittäisit edes joskus. Mitä sä voit sanoa noin? Emma yrittää kuitenkin parhaansa. No eikä yritä. Yrittäähän. Eihän. Nyt riittää! Kyllä mä yritän! Mä en kestä oikeesti. Mitä kuva? Mitä tekee Emma? En pitkään osannut ajatella mitään muuta kuin kuolemaa. En ajatellut muuta kuin sitä, että kun kuolemalle antoi kätensä, se otti avasylin vastaan. Se ei tuominnut, se ei kääntänyt selkäänsä. Se oli aina valmiina. Mutta jostain syystä se ei ottanutkaan minua mukaansa. Tässä iässä kuolemaa ei kuulunut kohdata, ainakaan tahallisesti. Moi! Moi. Anteeksi, kun me ollaan oltu sulle niin ilkeitä. Ei me oikeasti olla haluttu sulle mitään pahaa. Ai jaa. Haluaisitko tulla meille? Juteltais. No, voimme tulla.
Olen todella ylpeä, että olen päässyt kaikista vaikeimman yli. Ilman kavereita, psykologiani, ilman koulua en olisi tässä. Olen saanut elämänhaluni takaisin. Eniten toivoa sain enkeliltä, eli omilta ajatuksiltani. Kun asiat kokee vaikeimman kautta, oppii elämää arvostamaan enemmän. Päätin, että en aio edes yrittää luovuttaa enää. Tulen aina olemaan enkeli, se pieni hauras tyttö, joka kantoi kaikki murheet harteillaan. Mutta ennen sitä, tästä pienestä hauraasta tytöstä kasvaa maailman suurin taistelija. Ei toistoa saa varjointeja vaan. Juuri tällaista kauneutta ei saa samanlaista. Tartutaan kiinni, painetaan sydämiin. Tämä hetki, tämä onni. Se tuli tervehtimään, ei se pitkäksi jää. Siis sulje jo muut, anna itsesi nyt. Tartutaan kiinni, painetaan sydämiin, tämä hetki, tämä on niin. Kaikki oikein on nyt, olet selviytynyt, muistatko silloin?